Hyvää keskiviikkoa vaan kaikille. Kävin tuossa hakke tuolta ruskosta taas vähän evästä ja näin, niin katsoin tuossa jo tuonne ruskon päin mennessä, niin tuossa oli tuossa Laanilan nesteen luona niin Volvo pikkusen lipsahtanut niin sanotusti. Katsotaanpa tuolla tuo punainen auto on pikkusen lipsahtanut tuonne pöpelikön puolelle. Katsotaanpa, minä pyörätän tuosta lähempää. Katsotaanpa tästä nesteen pihalta nyt, että miltä se näyttää. Hiemanhan se on tuolla. Joo. Sattuuhan sitä pieniä ohjausvirheitä.